Tervetuloa seuraamaan EU-vaaliohjelmaa. Menestyvä Eurooppa, hyvinvoiva Suomi. Ja vieraana on itse ehdokas arkkitehti ja toimitusjohtaja Antti Heikkilä. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja tässä parhaillaan luntailen sinun omaa web-sivuasi ja siellä on otsikko, jonka tartun ihan tähän alkuun ennen kuin menemme sinun esittelyysi tarkemmin. Back to basics. Avaa hieman tätä iskulausetta. Kyllä, ajattelen, että vähemmän EUta on enemmän EUta, eli se, että EU pysyy riittävän tällaisena ylätason toimijana ja sitten jättää jäsenmaille ja siellä toimiville yrityksille vapauksia sitten hakea itse näitä ratkaisuja, niin se paitsi lisää EUn hyväksyttävyyttä kansan keskuudessa, mutta se myös sitten auttaa yrityksiä keksimään tosiaan näitä ratkaisuja vallitseviin ongelmiin, vaikkapa ilmastonmuutos tai luontokato. No tässä on nyt 1000 taalan paikka vähän kertoa itsestäsi. Kerro, kuka olet ja mitä sinulle kuuluu ennen kuin mennään näihin muihin teemoihin. Joo, olen Antti Heikkilä, arkkitehti, pitkälinjayrittäjä. Toimin tällaisessa rakennusalan konsernissa toimitusjohtajana. Olemme keskittyneet puurakentamiseen. Koemme, että se on tällainen tulevaisuuden ala ja siihen kannattaa satsata. Olen sitten myös muusikko, säveltäjä. Olen tehnyt jonkun verran sävellyksiä. Sitten olen perheisä ja oikeastaan se rooli on, monesti tuntuu, että se haastavin rooli, että saa kasvatettua lapset tämän yhteiskunnan hyviksi jäseniksi. No tartun vähän tuohon musiikkipuoleen ihan tässä alussa, niin minkä tyyppistä musiikkia ja sävellyksiä olet tehnyt ja teet? Aika paljon olen tehnyt vokaalimusiikkia, eli lauluja ja kirkkomusiikkia, kuoroteoksia. Muun muassa tänä keväänä valmistui tällainen mieskuorosarja, jossa on myös piano mukana. Tähän alkuun on hyvä ottaa myöskin sellainen starttikysymys, että miksi päätit lähteä ehdolle? No oikeastaan sitä katso jo tässä iässä, kun olen 45 vuotta, niin vähän tätä maailmaa myös omien lasten kautta, että mihin tämä maailma on menossa, mihin Eurooppa on menossa, mihin Suomi on menossa. Ja oikeastaan tämä näkökulma, että miten kehitämme tätä Eurooppaa sillä tavalla, että Suomen kansalaiset ja täällä toimivat yritykset, miten ne menestyvät, niin tämä on se lähtökohta, miksi itse lähdin mukaan. No mihin mielestäsi Suomi ja Eurooppa ovat menossa tällä hetkellä? Mitä haluat siitä nostaa esille? No kyllä meidän täytyisi vähän pystyä tarkistamaan EU:ssa kurssia. Se, että maailma muuttuu. Euroopan unionin perusajatushan on ollut luoda rauhaa ja vakautta tänne Eurooppaan sillä tavalla, että keskinäisen kaupankäynnin avulla sillä, että meillä on täällä toimivat sisämarkkinat, niin me saadaan tänne paitsi tällaista vaurautta ja yhteistoimintaa, niin myös rauhaa, sillä sehän oli pitkään sillä tavalla, että Euroopan maat aina uudestaan joutuvat keskenään sotaan, mutta kyllä tällä on saavutettu sellainen pitkä rauhan aika nyt tähän Eurooppaan, mutta niin kuin tiedämme, niin nyt tuossa aivan Euroopan unionin ulkorajoilla niin soditaan ja tämä on uusi tilanne. Toinen on sitten, että Kiina haastaa meitä aika voimakkaasti. Sitä pitäisi pystyä varautumaan paremmin täällä, että olisimme omavaraisempia monien asioiden suhteen. Ja oikeastaan kolmas sitten, että miltä tämä näyttää tämä Euroopan tulevaisuus, länsimaiden tulevaisuus, että meillä on aika pieniä ikäluokkia, ne näyttävät pienenevän koko ajan, että miten pystyttäisiin luomaan perheiden Eurooppa. Sellainen Eurooppa, missä perheet voivat hyvin ja mihin lasten on hyvä syntyä, missä nuorten on hyvä kasvaa, niin tällaisia haasteita. Tähän perheasiaan vielä poraudutaan hetken kuluttua lisää, mutta Back to Basic-osiossa haluat nostaa määrättyjä asioita esille, niin mitä ajattelet Euroopan unionin byrokratiasta? No kyllähän se Euroopan unionin sääntely menee nyt aika yksityiskohtaiselle tasolle, että itse näen kyllä, että se pitäisi pysyä nimenomaan tällaisena ylätason toimijana, joka asettaa ne tavoitteet. On sillä tavalla jämäkkä jäsenmaille esittää näitä tavoitteita, mihin pitäisi päästä, mutta sitten jättäisi nämä yksityiskohtit ja detailit sitten sinne yrityksille ja jäsenmaille, että he pystyvät niihin enemmän vaikuttamaan, että miten niihin tavoitteisiin päästään. No täällä kirjoitat myöskin ilmasto- ja ympäristöpolitiikasta, että se on niin kuin EU-kauden keskeisimpiä kysymyksiä, siis tulevan kauden, niin miten haluat nyt tähän sitten, jos tulet valituksi ja kun tulet valituksi toivon mukaan, niin vaikuttaa?
No nimenomaan meppinä. se, että se suunta näytetään. Meillähän on esimerkkiä vaikkapa autoilusta, että Euroopan unioni se halusi, että me siirrymme tällaiseen vihreään päästöttömään liikkumiseen, mutta se olisi siinä vaikkapa voinut jättää ne vaihtoehdot, että millä tavalla sinne mennään, niin jäsenmaiden, mutta myös yritysten ratkaistavaksi, mutta EU teki poliittisen päätöksen, että siirrytään nimenomaan sähköiseen autoiluun. No, nyt se valinta on tehty ja meidän kannattaa sillä uralla edetä, mutta että vastaavia kysymyksiä, mitä tulee, niin ehkä jättää enemmän sinne väljyyttä, että mitkä ovat ne itse ratkaisut. Turhaan niitä EU säätelee niin tarkasti. Niin tosiasiaan kuitenkin on, että EU-parlamentti ja tietysti myöskin sitten komissio, niin sieltä tulee koko ajan uusia säädöksiä ja direktiivejä. Mitä tälle pitäisi mielestäsi tehdä ehdokkaana? No tosiaan se, että EU keskittyy siihen perusajatukseensa, turvallisuuden luomiseen, rauhan luomiseen, vaurauden luomiseen ja ei niin yksityiskohtaisesti sääntele niitä yksityiskohtia. Tämä on se keskeinen asia, että ei lähdetä liian tarkalle tasolle EU-tasolla. No mitä mieltä olet liittovaltiokehityksestä? Oletko sen puolesta tai sitä vastaan? Olen sitä vastaan. Tällaisen pienen maan kuin Suomi, niin sen etu ei ole, että EUsta muodostuu liittovaltio, vaan tämä nykyinen malli, missä on itsenäiset jäsenvaltiot, niin se toimii. Olet keskustapuolueen ehdokas. Nythän tämä ryhmittyminen parlamentissa tapahtuu sitten äänestysten ja tulosten selvittyä. Mitä arvelet ryhmän muodostumisesta, mihinkä keskusta asettuu? Kyllä me pysymme tässä entisessä ryhmässä, mikä on tämä liberaalikeskustaryhmä, niin uskon, että se on meille paras ympäristö toimia. Mennään seuraavaan teemaan, joka täältä löytyy sivuiltasi idän strategiasta. Niin tuossa jo vähän vilautitkin tätä meidän naapuriamme ja sotaa. Mitä haluat sanoa tästä idän strategiasta noin laajemmin? No Euroopan unionin ja Euroopan täytyy tunnistaa se, että mitä tavoitteita ensinnäkin Venäjällä on täällä, mutta myös sitten Kiinalla. Mehän pitkään ajattelimme sillä tavalla, että Venäjän kanssa käymällä kauppaa, yhteistyötä, niin venäläinen yhteiskunta muuttuu. Että siellä nämä meidän länsimaiset arvot saisivat jalansijaa ja siellä demokratiakehitys olisi hyvä, mutta näinhän ei käynyt. Vaan nyt voimme nähdä, että mikä siellä on kuitenkin se lopputulos. No sitten, että mikä on Kiinan tavoite Euroopassa? Kiinalla on pitkän tähtäimen tavoitteita täällä. Kiinalainen tapa toimia on se, että siinä ei kiirehditä, vaan siinä hiljaksellaan haetaan jalansijaa eri maanosista. Ja tämä, että meidän riippuvuus esimerkiksi lääkkeiden raaka-aineiden suhteen, puolijohteiden suhteen, vihreän teknologian materiaalin suhteen, niin se on aika voimakasta tällä hetkellä Kiinassa. Ja meidän pitäisi tunnistaa ensinnäkin ne, että mitkä ovat Euroopan strategiset luonnonvarat liittyen vaikkapa vihreään päästöttömään liikkumiseen ja turvata se, että meillä on täällä yrityksiä, meillä on täällä toimijoita, jotka itse luovat ratkaisuja ja sitten, että käytämme myös näitä luonnonvaroja, mitä meillä on täällä, niin eurooppalaisten yritysten tarpeisiin. No, me olemme oikeastaan tämmöisessä saranan vaiheessa Suomessa koskien Venäjän energiaa ja riippuvuutta siihen suuntaan. Niin mitä ajattelet tästä nykytilanteesta, joka nyt juuri tällä hetkellä on suhteessa Venäjään? No siinähän tapahtui aika radikaali muutos silloin 2 vuotta sitten helmikuussa, kun tämä hyökkäyssota käynnistyi ja pyrittiin nopeasti eroon. Tokihan meillä vaikka maakaasun suhteen on vielä riippuvuutta ja siitä kyllä pitäisi päästä eroon sellaista riippuvuuksista. Se ei ole johtanut positiiviseen tulokseen. Meidän täytyy keksiä kaikki ne energiaan liikkumiseen liittyvät ratkaisut täällä sillä tavalla, että emme olisi Venäjästä enää riippuvaisia. No Venäjä kuitenkin pysyy meidän naapurina, halusimmepa tai ei. Miten Euroopan unionin pitäisi nyt jatkossa sitten, jos ajattelemme parlamentin työskentelyä ja komission työskentelyä ja rauhan ylläpitämistä Euroopassa, niin suhtautua Venäjään? No ensinnäkin nyt täytyy toimia sillä tavalla yhtenäisesti Ukrainan tukena, että sota saadaan loppumaan ja se saadaan loppumaan sillä tavalla, että Venäjä ei voita sitä sotaa. Mutta sitten jos Venäjällä tilanne muuttuu, poliittiset olosuhteet muuttuvat, johtajat vaihtuvat, niin ei ole mitään kategorista estettä olla käymättä kauppaa myös Venäjän kanssa, mutta se täytyy tapahtua reilun oikeudenmukaisen markkinatalouden ehdoin ja siihen ei saa liittyä tällaisia kehityksiä, mitä Venäjällä nyt on tapahtunut. Toinen, että EUn täytyy tunnistaa se tosiaan, että meillä on pitkä itäraja. Me olemme suurin valtio, jolla on itärajaa Venäjän kanssa ja
mitä kysymyksiä siihen liittyy. Vaikkapa se, että kaupankäynti keskeytyy lähes täysin nyt itärajalla, niin on EUn etu se, että meillä on vireä, toimiva, elinvoimainen maaseutu myös tuolla itärajalla ja pohjoisessa. No viivytään kansallisella tontilla. EUlla on oma näkemys, millä tavalla Suomen maataloutta ja metsäteollisuutta ja metsäbisnestä hoidetaan. Mitä ajattelet näistä asioista? Olet rakennusalan asiantuntija myöskin, niin miten haluaisit vaikuttaa EUn sisällä, EUn suhtautumiseen metsä- ja maatalouteen ja sitten toisaalta myöskin näiden tuotteiden vientiin ja viennin edistämiseen? No jos lähdetään maataloudesta, niin siinähän se omavaraisuus on aivan ykkösjuttu. Ensinnäkin Suomen omavaraisuus, mutta myös EUn sisällä. Se, että meillä on täällä toimivaa maataloutta, meillä on täällä tätä ruoantuotantoa, mikä on kuitenkin maailmanlaajuisesti eettistä, missä on huomioitu eläinten olosuhteet. Sitä täytyy olla EUssa jatkossakin ja siitä täytyy huolehtia ja en olisi valmis vähentämään tukea tällaiseen meidän omaan hyvään eettisen ruoantuotantoon. No sitten metsäpolitiikassa, niin kyllä sitä päätösvaltaa täytyy saada enempi sinne jäsenvaltioille. Ja ehkä tässä vaiheessa jopa haluaisin peräänkuluttaa sitä, että nämä laskentamallit, esimerkiksi sen metsän hiilensidonnan suhteen, niin ne saataisiin yhteneväiseksi. Nyt tulee jatkuvasti vähän uutta tietoa, että millainen metsä sitoo hiiltä. Se, että suomalaiset metsänomistajat, metsäyhtiöt tajuavat sen, että silloin kun se metsä kasvaa voimakkaasti, niin silloin se hiilen sidonta myös parhaimmillaan, niin tällainen tulisi tajuta myös EU-tasolla ja jättää sinne jäsenvaltioille riittävää päätösvaltaa. Meillä on erilaiset ympäristöt, erilainen luonto eri jäsenvaltioissa. Ei voi verrata vaikkapa etelä-eurooppalaista metsää ja meidän metsää. Me tiedämme täällä, miten meidän metsät kasvavat ja meillä on täällä se paras tietotaito, osaaminen myös hyödyntää niitä ekologisesti kestävällä tasolla. Niin tuossa mainitsit jossakin vaiheessa rakentamisen ja puuteollisuuden muistaakseni nimenomaan rakennuksen elementtinä ja osana rakennusta, niin ollaanko me nyt Suomessa riittävästi otettu huomioon tämä puun mahdollisuus rakentamisessa? Ei olla. Suomessa on yritetty saada puurakentamista läpi monta vuosikymmentä ja se on tainnut olla varmaan 10 edellisen hallituksen hallitusohjelmassakin, että sitä edistetään. Ja silti se on vielä hieman hankalassa tilanteessa. No tuossa puhuttiin ohjelman alussa vaikkapa tähän sähköiseen autoilun siirtymisestä ja sitähän on tuettu voimakkaasti verotuksella. On kannustettu ihmisiä hankkimaan päästöttömiä autoja sillä, että niiden verotus on ollut matalampi. Ja itse kyllä haluaisin, että tällaista tutkitaan. Jos me oikeasti haluamme tänne hiiltä sitovaa rakentamista, niin pystymmekö sitä edistämään sitten verotusta muuttamalla, vaikkapa arvonlisäveroa tai mitä rakentamiseen liittyy useita veroja, niin siihen puuttumalla. Siellä on kuitenkin valtiolla ja myös EUlla mahdollisuuksia edistää puurakentamista. No EU-politiikassa vilahtelee tämä ilmastoasia ja myöskin sitten vihreä siirtymä. Niin otetaan tämä nyt yhdeksi teemaksi tähän vielä. Mitä ajattelet näistä kahdesta asiasta, ilmastonmuutos ja toisaalta vihreä siirtymä? No kyllä näen sen, että Euroopan täytyy olla kuitenkin edelläkävijä näissä asioissa. Meillä on täällä tietotaitoa, osaamista. Jos mietimme historiaa, niin olemme olleet tieteessä, kulttuurissa aina edelläkävijöitä. Ja myös tässä asiassa se, että me keksimme täällä ratkaisuja näihin ongelmiin ja pystymme tarjoamaan niitä myös muihin maanosiin, jotka kamppailevat näiden samojen asioiden kanssa, niin se paitsi ratkaisee näitä ongelmia, niin tuo tänne myös sitä taloudellista vaurautta. No tässä omalla sivustollasi anttiheikkilä.fi, niin siellä lukee näin, että pitäisi nimenomaan siis kun puhutaan Kiinasta ja tuonnista lääkkeiden, harvinaisten metallien, puolijohteiden ja tietotekniikan osalta, niin ottaa kantaa. Mitä mieltä olet siitä, että Suomessa nyt sitten saattaa käydä niin, että tästä tulee tämmöinen reikiä täynnä oleva kaivosmaisema? No nimenomaan tämä, että Suomesta ei tule tällainen banaanivaltio, jossa kaikki luonnonvarat siirtyvät ulkomaisten yritysten käyttöön, vaan se, että meillä on omaa vaikkapa akkuteollisuutta, joka pystyy luomaan näistä. Meillä on sinällään hyvä tilanne. Meillä on paljon pääsyntä sähköä, meillä on vakaat olosuhteet, meillä on paljon mineraaleja täällä, joita voi käyttää vaikkapa tässä päästöttömässä liikkumisessa. Niin nämä, että me saadaan ne omien suomalaisten ja eurooppalaistenkin yritysten käyttöön, niin se on ensisijaista, että se hyöty ei valu Amerikkaan tai Kiinaan.
Vielä haluan pysyä tällä puurakentamisen tontilla, koska olet sen osaaja ja asiantuntija. Niin oletko sitä mieltä, että suomalaiset yritykset tai yleensä Suomi on huono lobbaamaan tätä asiaa, koska se vienti ei ole lähtenyt käyntiin? No rakentamisen suhteen niin määräystasothan on hieman erilaisia eri maissa. Esimerkiksi puu palaa hieman eri tavalla Ruotsissa kuin Suomessa, että meillä on täällä tällainen ehkä vääränlainenkin perinne, että me liikaa sääntelemme rakentamista ja sitten ehkä myös EU-tasolla, niin jos tulee joku uusi asetus tai määräys, niin me otamme se heti täysipainoisesti käyttöön ja tässä meillä on parantamisen varaa. Se, että miten pystymme luomaan ensin täällä omilla vaikkapa rakentamismääräyksillä sellaiset olosuhteet, että puurakentaminen on kilpailukykyistä. Että ei tarvita monenlaisia, vaikkapa palon torjunnan suhteen, niin nyt siellä on tilanne monelta osin, että on sekä vyö että henkselit palon torjunnan suhteen, niin tällaisia määräyksiä pitäisi pystyä vähentämään. Niin tuossa viittasit naapurimaahan Ruotsiin. Onko se niin, että siellä on höllempi lainsäädäntö koskien nimenomaan puun käyttämistä rakennuksissa? Siellä on selvästi väljempi tämä lainsäädäntö ja itse olen suunnitellutkin Suomeenkin puukerrostaloja, johon on tuotu elementtejä Ruotsista. Ja kyllä ne vaatimustasot täällä on kovempi ja Ruotsissahan vaikka asuntorakentamista, niin huomattavasti suurempi osa on puukerrostaloja. Siellä on saatu tämä puurakentaminen selvästi paremmalle tasolle kuin meillä. Jos tulet valituksi EU-parlamenttiin, mitä tässä varmasti toivomme, niin mitä aiot tehdä nimenomaan tälle sääntelypolitiikalle? Sieltähän tulee todella paljon säädöksiä, joita sitten kansallisvaltioiden tulee omaan lainsäädäntönsä viedä ja toisaalta direktiivejä. Ja Suomi on osoittautunut tällaiseksi kiltiksi ykkösluokan oppilaaksi kaikissa mahdollisissa asioissa koskien näitä säädöksiä. Niin miten haluaisit vaikuttaa näihin kysymyksiin? No tietenkään yksittäinä MEPillä ei ole hirveästi vaikutusvaltaa, mutta ensinnäkin vaikuttaa se oma ryhmä, että huomioidaan nämä paikalliset olosuhteet, paikalliset talouselämä, mitä on Suomessa vallitsevat olosuhteet ja mitkä täällä ovat ne asiat, jotka määrittelevät toimintaa. Se lähtee sieltä, että saa sen oman ryhmän vakuutettua ja sitten sitä kautta pystyy laajemmin Euroopan tasolla niin saamaan sitä aikaiseksi, että se sääntely ei ole niin yksityiskohtiin menevä, vaan pysyy siellä ylemmällä tasolla. Siirrytään seuraavaksi tähän perheiden Eurooppa-teemaan. Se löytyy täältä sivultasi myöskin. Niin, mikä on pielessä perhepolitiikassa Euroopassa? No, nythän on sellainen tilanne, että tällaisten isojen arvomuutosten myötä niin perhearvot ovat jääneet hieman sivurooliin. Jos me mietimme vaikkapa jälleenrakennuskautta, se kun Eurooppa oli toisen maailmansodan jälkeen raunioina ja siitä lähdettiin luomaan se tällaista yhteistä Eurooppaa, niin silloin oli perheillä se tahtotila, että he hankkivat lapsia. Yhteiskunta kannusti myös siihen. Suomessa vaikkapa tuli lapsilisien lainsäädäntö. Nyt näihin arvoihin näitä ei nosteta riittävästi esille. Se, että on tutkittu, että perheet haluaisivat suuremman lapsiluvun, mihin he sitten päätyvät kuitenkaan lopullisesti. Ja miten kannustaisimme perheitä siihen, että he saavuttaisivat tämän lapsiluvun, mitä he tavoittelevat ja myös se, että miten arvostaisimme sitä työtä, mitä lasten ja nuorten parissa tehdään sekä kouluissa, päiväkodeissa, mutta myös siellä kotona. Niin kyllä nämä on sellaisia arvovalintoja, mihin paitsi Suomi pystyy kansallisesti vaikuttamaan, mutta myös Eurooppa pystyy nostamaan eurooppalaisten arvojen keskiöön perhearvot. No Euroopasta löytyy yksi valtio, joka on onnistunut tässä ainakin tulosten osalta, jos katsomme niitä prosenttilukujen kautta, ja se on tämä Unkari, joka saa turpiin koko ajan tuolla EU-parlamentissa. Siellä on kuitenkin tehty aika paljon verotuksen suhteen perheiden osalta myönteisiä päätöksiä lapsimäärän mukaan esimerkiksi. Pitäisikö tähän suuntaan mennä enemmän Euroopassa ja myös Suomessa? Kyllä, verotus on yksi malli, millä pystytään tukemaan perheitä. Esimerkiksi se, että on tällainen malli niin kuin Unkarissa, että veroaste sillä äidillä tippuu asteittain aina kun uusi lapsi syntyy. Se on osoittanut siellä hyvin tehokkaaksi. Toki tämä on ehkä hieman valitettavaa, että Unkarin tilanne EU:ssa nyt on muuten se, mikä on.
Mutta tässä perhepolitiikassa he ovat onnistuneet kyllä hyvin. Täällä puhutaan sivuillasi myöskin lasten digitaalisten laitteiden ja sosiaalisen median suhteista, niin otetaan tämä nyt tähän pöydälle seuraavaksi. Mitä ajattelet tästä hyvinvoinnin ja pahoinvoinnin osalta? Joo, ensinnäkin tämä on osa sitä idän strategiaa. Vaikkapa TikTok, se on kiinalainen yhtiö. Mitkä ovat sen tavoitteet? Sehän ei ole Kiinassa siinä muodossa käytössä lapsilla ja nuorilla, kun se on meillä täällä. Itse näin sen, että kun itselläkin on monenikäisiä lapsia ja nuoria, niin he itse jo kokevat sen, että tämä meno ei voi jatkua tällaisena. Se, että uskon näin ja luotan siihen, että tämä uusi sukupolvi, se on järkevä. Jos me emme sitä tee, he tekevät sen, että näiden älylaitteiden sosiaalisen median käyttöä varmasti rajoitetaan ja sillä tulee olemaan selviä etuja, kun puhumme vaikkapa nuorten ja lasten mielenterveydestä. No täällä lukee näin, että väestöpohjan riittävä uudistuminen on EU:n kriittisen menestystekijä. Kyllä. Mitä parlamentti voi tehdä sille? No en hakisi parlamentille valtavasti niin kuin sosiaalipolitiikkaan päätösvaltaa sinällään, mutta se kun me puhumme eurooppalaisista arvoista, mitä ne ovat, demokratia, ihmisoikeudet, niin edelleen, niin kyllä minä nostaisin sinne keskiöön nämä perhearvot. Kyllä EU pystyy sillä, että se pitää tosiaan perhearvoja keskiössä, tukee perheitä, puhuu perheistä ja yksittäiset parlamentaarikot, jos he pitävät näitä arvoja esillä, niin kyllä se arvostus nousee sitä myöten. Sitten kansallisesti päätämme vaikkapa tästä verotuksellisesta keinosta tai lapsiperheiden tukipolitiikasta, lapsiperheköyhyydestä, miten pystymme sitä estämään, niin ne jättäisin kyllä sinne kansalliselle tasolle, mutta arvojen tasolla niin kyllä EUlla on siellä paljon annettavaa ja voi nostaa näitä arvoja keskiöön. No täällä lukee myöskin ikääntyvän väestön huoltokriisistä asiaa, niin otetaanpa tämä nyt seuraavaksi. On tärkeää tietysti, että lapset ja perheet voivat hyvin, mutta vanhusten asia on myöskin tärkeä. Niin mitä ajattelet tehdä tälle? No tähän valitettavasti Euroopalla on hyvin vähän tekemistä tai pystymme toki edesauttamaan sitä, että meillä on täällä Suomessakin hoitajapulaa jatkuvasti kroonisesti. Se, että näihin tehtäviin tälläkin hetkellä Suomessa hakeutuu aika paljon muualta tulleita. Miten helpotamme tällaisen työperäisen maahanmuuton pääsemistä Suomeen? Se, että heillä olosuhteet, työskentelyolosuhteet pysyvät hyvinä ja asiallisina, niin siihen pystymme vaikuttamaan. Mutta erityisesti tämä EU-perusarvo, että täällä työvoimapääomat liikkuvat vapaasti, niin tämä, että emme siitä luovu, vaan pidämme sen edelleen entisellä tasolla ja helpotamme sitä, että kuka haluaa tänne tulla tekemään töitä, niin hänen on tänne helppo tulla. Hän pystyy helposti ilman suurta byrokratiaa sitten myös työllistymään. No mitä mieltä olet siitä, että jos joku haluaa täältä eläkkeelle siirtyessään lähteä toiseen EU-maahan ja verotusteknisesti tehdäänkin sellaisia ratkaisuja, jotka eivät miellytä suomalaista? No en nyt halua alkaa tässä moralisoimaan ketään, mutta että kyllä itse koen sen, että olen tältä yhteiskunnalta paljon saanut. Minut on koulutettu täällä. Minä olen saanut sosiaaliturvaa, niin kyllä minä haluan sitten, kun olen eläkkeellä, niin myös omalta osaltani vielä rakentaa niillä varoilla, mitä sitä eläkkeestä sitten verotuksen kautta tulee, niin nimenomaan suomalaista yhteiskuntaa. Eurooppalaisiin arvoihin on mielestäsi ja päämääriin kuulunut edistää yhteiskunnallista oikeudenmukaisuutta. Niin miten hyvin tämä mielestäsi nyt tällä hetkellä EU:ssa toteutuu? No kyllä jos me globaalisti katsomme, miten eri maanosissa tämä toteutuu, niin kyllä tässä Euroopan unioni ja Eurooppa on onnistunut varsin hyvin. Mutta se, että minkälaisia vaatimuksia nyt on alkanut sitten tulla tähän arvopohjaan liittyen, niin siitä varmaan kohta keskustelemme lisää, mutta että ajattelen, että tämä on tällainen iso aalto, joka on tuonut demokratiaa, oikeudenmukaisuutta, yhdenvertaisuutta. Se on tuonut paljon hyvää Suomeenkin. Vaikkapa meillä ensimmäisenä maailmassa naisten yhtäläinen äänioikeus on tullut tätä kautta, niin se on ollut menestystarina. Kyllä voin ajatella näin, että kaikki se hyvä, mitä täällä on saatu aikaan tieteessä, taiteessa, kulttuurissa, yhteiskunnallisesti, niin se on aika pitkälle näiden arvojen pohjalta rakennettu. Niin täällä vilahtaa myöskin sitten liberaalit arvot ja kristinuskon arvot ja tavat ja symbolit, niin mitä näistä haluat ehdokkaana, eurovaaliehdokkaana sanoa? Meidän pitää tunnistaa se, että
koko meidän lainsäädäntömme, yhteiskuntajärjestyksemme, niin kyllä se perustuu pohjimmiltaan näille kristillisille arvoille. Tunnistimmepa niitä tai emme. Se on se arvopohja, mille EUkin on rakennettu, ja se, että nyt on tullut vaatimuksia vaikkapa kristillisten symbolien hävittämisestä tai nyt kun koulut ovat päättymässä, niin voimmeko laulaa suvivirttä? Tämä on aivan keskeinen juttu, että ymmärrämme sen, että koko eurooppalainen arvomaailma, niin se pohjautuu näille kristillisille arvoille. No tässä on vaalityö meneillään, kun tätä kuvaamme. Kuinka laajan kierroksen olet jo nyt tehnyt tähän mennessä? No pohjoisin paikka on Rovaniemi ja tästä nyt ei Keravalta pääse kovin paljon etelään, mutta kyllä tämä Uusimaa tietenkin, kun on omaa kotiseutua, niin täällä on paljon tilaisuuksia. Mutta itse olen Oulusta alun perin kotoisin ja minulla on hyvin paljon yhteyksiä Ouluun, Lappiin, myös Kainuuseen. Kyllä on tarkoitus kiertää paljon Suomea ja toki näin, että tunnen ne seudut myös erittäin hyvin, koska olen siellä kasvanut ja siellä on paljon sukua, niin koko Suomi on agendalla kyllä. No minkälaisia kohtaamisia on ollut ja mitä ehdokkaalta on kysytty ihan lyhyesti tähän lopuksi? Kyllä se oikeastaan aika paljon liittyy siihen, että ihmiset kokevat, että EU puuttuu liian yksityiskohtaisiin asioihin. Se kiusaa monia. Ehkä tällainen ajattelu, että jos se lainsäädäntö, jos sitä ei koeta oikeudenmukaisesti, niin käy helposti vaikkapa niin kuin on tuolla Kainuussa käynyt, että suurpetojen suhteessa se laki, se lähtee niin kuin omiin käsiin. Ei hyväksytä sitä lainsäädäntöä, mikä tulee sieltä ylätasolta. Eli ollaan siinä tarkkoja, että tämä lainsäädäntö pysyy koko ajan oikeudenmukaisena sellaisena, että ihmiset kokevat sen omakseen ja haluavat sitä noudattaa, niin ei tule tällaista ristiriitaa. Se on yksi, mikä on aika vahvasti noussut esille tässä. Ja vielä jotain muuta hetken on vielä tässä aikaa, niin mitä haluat vielä nostaa kentältä? No on tullut tosiaan tästä Euroopan tulevaisuudesta aika paljon huolta. Se, että miten luomme tästä sellaisen paikan, että Eurooppa on hyvinvoiva vielä 50 vuoden päästä tai 100 vuoden päästä. Sellainen aikaperspektiivi pitäisi olla päättäjillä, ettemme ajattele vain lyhyitä vaalikauden mittaisia asioita, vaan se, että miten vaikkapa tällä perhepolitiikalla niin pystytään luomaan tälle Euroopalle valoisa tulevaisuus. Kiitoksia Antti Heikkilä. Menestyvä Eurooppa, hyvinvoiva Suomi on kampanjan teemana myöskin ja menestystä vaalityöhön ja ehdokas numero 104. Ja hyvät katsojat, kiitos mukanaolosta teille ja käydään jokainen äänestämässä, ketä sitten haluammekin.